kokonainen huone oli uutta pintaa, niin kyllähän se oli semmoinen, että vau. Meillä on yli 20 vuotta vanha parketti ja se oli tosi huono kuntoinen, sitä ei ole enää hiomalla saanut kuntoon. Siitä oli pinta kulunut ja sitten kun meillä on koiria, niin koirien kynsistä oli niin syviä naarmuja tullut tiettyihin paikkoihin, että se ei olisi hiomalla enää, että siinä oli ainoa vaihtoehto vaihtaa se uuteen. Materiaalin helppohoitoisuus ja sitten semmoinen lämmön eristävyys, koska on vanha talo ja ei ole lattialämmitystä, niin sillä haettiin sitten vähän sitä eristävyyttä myös sinne lämpöä talvella lattioille. Sovittu oli, että viikossa tehdään remontti ja he viikossa teki ja ylitti odotukset, koska vanha talo, mikään pinta ei ole ihan täysin suora, niin ihan yllätyttiin, että miten hyvin se meni. Ja lopputulos oli niin kuin olisi tultu uuteen kotiin. Jäi semmoinen kuva siitä yrityksestä ja niistä työntekijöistä ja itse tästä Miikasta, että voin lämpimästi suositella kellä vaan on remontin tarvetta, niin ihan käsi sydämellä. Ja itsekin on suunniteltukin, että otetaan yhteyttä, kun on ajankohta sitten seuraavalle remontille.